Älä kuole vielä. Mitä tää haulikko tee mitään? Saatana oli vähän häirittävän näköinen, kun ei ollut pyssyä käessä ollenkaan ja ampuu menemään. Herra jumala. One left. Okay. Make them wait. Storm the tower. Make them wake. Fuck me. What do we need? What the fuck? Yes. Eliminate. Mitä vittua? Se voiton! Mitä helvetti, se ei edes koskenut siihen! Somewhere. Just can't see them. Oh fuck, it's over there. What the f- Haistappa kuulen nytten. Cepari! Mäkkönen! Huonoin vaan En voinut vaikuttaa asiaan, mulla oli confusioni päällä. Seppo, kun täällä on meteliä on, niin kyllä ne kaikki on jo alla. Että... Eikä ole. Tässä on yksi, kato. Häijäpää! Klip tähät! Klipatkaa toi! Eiks mulla on semmonen kutina, että mulla kohta kusees? Fuck! Aha. Ups. Kaksi liian. Oho! Ups! Elää mene ylös. Yes! Ei vittu! Visitkö? Eliminate. Saitila on. Joo. Spike planted. Ihan poikasti vittu. Otan. Joo joo. Oho! Huuu! Hyvä. Mitäs vittu sinne tapahtuu? Ace! Niin.